Mä olen tosiaan Jari Kolehmainen Tampereen yliopistosta ja työskentelen erityisesti tässä tulevaisuusorientoitunut strategiatyö Etelä-Pohjanmaan PK-yrityksessä hankkeessa, eli Stratu-hankkeessa. Ja tämä osio, mihin nyt sukelletaan, liittyy ennen muuta tähän tulevaisuusajatteluun. Tässä tosiaan tuonne kello 14 mennessä, niin ihan lyhyesti muutama ajatus tuosta tulevaisuusajattelusta. Sen jälkeen Heli Kurikka syventää sitä työskentelyä ja erityisesti tuon työelämä näkökulmasta ja sitten Heikki Rasku vielä menee tähän teollisuuden ja valmistavan teollisuuden tulevaisuusnäkymiin ja näiden on tarkoitus nivoutua kaikkien yhteen. Aluksi ihan muutama sana tästä tulevaisuusajattelusta. Joitakin ihan perusteita. Ensinnäkin motivaatio. Miksi meidän pitäisi olla kiinnostuneita? Mika tuossa omassa avauspuheenvuorossa jo viittasi näihin kaikkien huulilla olleisiin tapahtumakulkuihin. Koronapandemia, Ukrainan sota, kaikki ne tekijät on realisoitunut erilaisten yritysten arjessa eri tavoin. Valmistava teollisuus on monessa mielessä ollut pulassa, muun muassa komponenttipula, raaka-ainepula, vientimarkkinoiden supistumiset, hyvin monet sellaisetkin vaikutukset, joita on vaikea ollut etukäteen tunnistaa, ovat nyt realisoituneet. Ja tavallaan tämä tietyllä tavalla toimii kahteen suuntaan. Yhtäältä voisi ajatella, että onko varautumisella, onko tulevaisuusajattelulla mitään merkitystä, jos kerta tapahtumat, tilanteet, vaikutukset liiketoimintaan tulevat niin yllättäen ja monista suunnista. Voi hyvin kuitenkin kysyä, että eikö kuitenkin ole parempi pyrkiä miettimään mahdollisia vaihtoehtoja, varautua niihin ja sitä kautta parantaa omaa tulevaisuustoimijuutta, ikään kuin kykyä reagoida myöskin niihin mahdollisiin tilanteisiin. Ja meidän on hyvä ymmärtää tavallaan se, että tulevaisuus ei vain tapahdu, vaan tulevaisuutta myöskin tehdään. Ja tulevaisuuteen voi siitä omasta lähtökohdastaan, omassa tilanteessaan pyrkiä myös tavalla tai toisella varautumaan. Muutama pointti tulevaisuuden muotoutumisen logiikasta. Se, että maailma muuttuu koko ajan ympärillämme. Ja tulevaisuusajatteluun tavallaan liittyy kyky erottaa isot ja pienet asiat toisistaan. Kyky jotenkin havaita sellaisia merkityksellisiä asioita, jotka voivat vaikuttaa sen yrityksen tulevaisuuteen lyhyellä aikajänteellä tai sitten pidemmällä aikajänteellä. Ja näitä muutoksen tavallaan erilaisia muotoja tai erilaisia muutosvoimia niin jaotellaan. Puhutaan esimerkiksi megatrendeistä, puhutaan trendeistä, heikoista signaaleista tai mikrotrendeistä ja erikseen sitten villeistä korteista tai mustista joutsenista. Megatrendit on sellaisia muutostilanteita, jotka on erittäin kattavia sekä ajallisesti että maantieteellisesti. Ne on sellaisia, joihin vähän jokaisen toimijan, jokaisen yrityksen on jollakin tavalla luotava suhde, taikka ne vaikuttaa näiden yritysten toimintaan. Puhutaan esimerkiksi teknologisesta kehityksestä. Ihmisillä on varmasti jo niin kuin suut silmät täyteen puhetta digitalisaatiosta, mutta se on sellainen megatrendi, jota on vaikea välttää. Sen ulkopuolelle on vaikea asettua. Se ei tarkoita sitä, että kaikki toiminta täytyy ikään kuin mennä sen megatrendin suuntaisesti suoraan. Megatrendien sisällä on myöskin vastatrendejä, joihin voi hyvin tarttua. Jos palvelut menevät niin kuin hyvin digitaalisiksi, itsepalveluksi, jokin yritys voi erottautua tekemällä nimenomaan henkilökohtaista palvelua, nimenomaan analogista palvelua, olemalla läsnä. Se yhtenä esimerkkinä. Trendit on samantyyppisiä muutosvoimia, mutta ne ovat kestoltaan lyhytaikaisempia tai kattavuudeltaan pienempiä. Paikallisia, kansallisia trendejä esimerkiksi. Heikot signaalit ovat sellaisia asioita, jotka ovat oraalla. Ne ovat sellaisia, jotka ovat kehittymässä. Niistä voi tulla isoja asioita, niistä voi tulla tulevaisuuden trendejä, ehkä jopa megatrendejä. Niiden suhteen ei ole kovin niin kuin mielekästä tavallaan jahdata sinällään heikkoja signaaleita tai ojentautua niiden mukaisesti. Tärkeintä on tällainen niin kuin mindsetti, ajattelutapa, että katsolee ympärilleen ja yrittää sieltä löytää niitä voimia, jotka mahdollisesti muokkaa tulevaisuutta. Villit kortit, mustat joutsenet, tyypillisesti koronapandemia, VTC-iskut aikanaan oli pitkään käytetty esimerkki siitä yksittäisistä, vaikeasti ennustettavista tapahtumista, jotka muuttaa kehityksen suuntaa erittäin merkittävällä tavalla. Tällaisia me ollaan nyt nähty, ja tavallaan niin kuin tällaisiin varautuminen on tosi vaikeaa. Voi vaan varautua tavallaan varautumiseen, tai ikään kuin eteenpäin suuntautuvaan ajatteluun.
Nämä kaikki muutosvoimat siilautuu yrityksiin niin kuin eri tavoin. Tässä on tunnistettu tämän meidän Stratu-hankkeen näkökulmasta 4 sellaista yritystoiminnan osa-aluetta tai kokonaisuutta, jonka kautta ne muutokset voi tapahtua. Työelämän muutokset, teknologian prosessien muutokset, nämä on niitä teemoja, joista tänään ehkä ennen muuta puhutaan. Mutta sitten myöskin asiakkaiden, asiakastarpeiden muutokset, poliittiset, taloudelliset, fyysisen ympäristön muutokset. Ja nämä vaikuttavat tietysti erilaisissa muutostilanteissa erilaisiin yrityksiin eri tavoin. Erilaisilla yrityksillä on erilaiset ikään kuin keskeiset ajurit, joiden kautta se yritystoiminta kehittyy ja muovautuu. Ja tulevaisuusajattelussa on tärkeää tunnistaa se, että millaiset tekijät se yrityksen kannalta on keskeisiä ja merkityksellisiä. No sitten oman osioni lopuksi. Yksi tämän meidän hankkeen ikään kuin lähtökohtia on se, että tuodaan alueellista tulevaisuustyötä, alueellista ennakointityötä ja PK-yritysten todellisuutta lähemmäs toisiaan. Ja kumminkin päin, tai se suhde on kaksisuuntainen. Yhtäältä yritykset voivat niin kuin oppia laajemmissa kehyksissä tuotetuista tulevaisuusmateriaaleista, pohtia niiden merkitystä oman yritystoiminnan kannalta. Toisaalta on erittäin tärkeää, että esimerkiksi alueellisessa, tässä tapauksessa Etelä-Pohjanmaan maakunnan tulevaisuustyössä, on hyvä ymmärrys ja hyvä kontakti siihen elävään yrityselämään, jonka kautta nämä isot ikään kuin makroluvut PKT:stä, aluekansantuotteesta ja kaikista muista sellaisista asioista todella konkretisoituu. Millainen dynamiikka vaikuttaa siihen, miten alueella todellakin menee? Se on niin kuin kaksisuuntainen juttu. Tässä on vain esimerkinomaisesti nostettu Etelä-Pohjanmaan liiton toteuttamasta skenaariotyöstä. Siinä 3 luotua skenaariota Etelä-Pohjanmaalle. Tätä työtä tehtiin juuri siinä taitteessa, kun korona oli alkamassa. Osa hankkeesta toteutettiin ennen koronan alkua ja osa sitten sen jälkeen. Mutta se prosessi tuotti Etelä-Pohjanmaalle 3 tällaista erilaista skenaariota. Tuotannon paluumuutto, säännellen uudistettu, teknologia ja omavaraisuutta. Kaikissa näissä on niin kuin oma logiikkansa ja oma sisäinen maailmansa, ja tavallaan perustuu hiukan eri drivereihin. Tuo säännellen uudistettu on hyvin vahvan tämmöisen niin kuin kansainvälisen regulaation ja esimerkiksi ilmastokriisin niin kuin vaatiman regulaation tuotos ja tulos, kun taas tuo teknologia ja omavaraisuutta perustuu siihen, että maailma vähitellen sulkeutuu, satsataan omavaraisuuteen, pyritään selviämään itse. Tämän päivän kannalta tuo tuotannon paluumuutto on kiinnostava skenaario. Ja tässä päivässä, esimerkiksi tuossa Heikki Raskun esityksessä, voidaan puhua sitä, että millaiset trendit, millaiset tekijät vaikuttaa valmistavan teollisuuden tulevaisuuteen. Ja tavallaan voidaan sitäkin taustaa vasten miettiä, kuinka todennäköinen, kuinka haluttava, kuinka mahdollinen tuo tuotannon paluumuuttoskenaario lopulta on. Mutta näihin puheisiin tästä syventää tutkija Heli Kurikka. Ole hyvä. No niin, kiitoksia ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Tänään syvennytään siis tällaiseen aiheeseen kuin tulevaisuuden työelämä. Jari näytti tuossa äsken sen kuvan, missä oli meillä 4 tällaista keskeistä teemaa, jotka me ollaan hahmotettu niin kuin yrityksistä käsin, kun pohditaan, että minkälainen tulevaisuutta koskeva tieto on tärkeää. Ja tämä työelämän muutos on näistä teemoista sitten yksi. Siellä on myös sitten tällaisia teemoja kuin tämä asiakkaiden markkinoiden muutokset, kaikenlaiset teknologiset muutokset, prosesseihin liittyvät muutokset ja sitten yleensä tämä toimintaympäristön muutos, fyysisen ja markkinatilanteen, taloudellisen, poliittisen tilanteen muutokset, mutta tänään siis työelämä. No miksi tämä on erityisen tärkeä aihe? Niin siinä voidaan lähteä siitä, että koska työvoima vähenee, se nähdään tämmöisenä megatrendinä Suomen tasolla ja se nähdään aika kipeästi jo tällä hetkellä Etelä-Pohjanmaalla. Meillä on täällä usein, Etelä-Pohjanmaa on johtanut näitä tutkimuksia siitä, että missä on maan kovin työvoimapula ja se näkyy monissa yrityksissä jo kasvun esteenä. Myös yrittäjäkunta on ikääntyvää. Ja tämä johtaa siihen kilpailuun osaavista tekijöistä,
Ja tähän voi yritykset tietysti vastata omalta osaltaan sillä tavalla, että näyttäytyy houkuttelevana työnantajana. Ja silloin pitääkin kysyä, että mikä on houkutteleva työnantaja tulevaisuudessa? Minkälainen on houkutteleva työnantaja yritys? Ja niihin trendeihin tänään sitten syvennytään hiukan enemmän. No, tässä tulevaisuustyössä on sellainen piirre, että tarkoitus on katsoa vähän siitä askeleen mittaa kauemmas. Useinhan siinä arjen työssä täytyykin elää siinä hetkessä ja reagoida, elää niin kuin me ollaan huomattu nämä nopeat, yllättävät muutokset, jotka on tullut nyt eteen, Ukrainan tilanne ja koronakriisi. Täytyy pystyä reagoimaan tällaisiin odottamattomiin tilanteisiin, mutta tähän työelämään liittyen nämä monet asiat ei ole kovin odottamattomia, vaan ne on sellaisia trendejä ja megatrendejä, jotka me pystytään jo tässä hetkessä tunnistamaan, mihin suuntaan työelämä on menossa, ja sillä tavalla näihin asioihin on myös mahdollisuus niin kuin varautua ja mennä jo sinne oikeaan suuntaan tässä nykyhetkessä. Yrityksen näkökulmasta katsottuna tämä hahmottuu mun mielestä muutamana sellaisena keskeisenä kohtalon kysymyksenä. Ensinnäkin tämä, että millainen se tulevaisuuden työelämä on? Millainen työnantaja siis pitäisi olla tulevaisuudessa? Olemmeko houkuttelevia? No sitten tämä osaavan työvoiman riittävyys. Tietysti yksittäisen yrityksen vaikutusmahdollisuudet tähän koko työmarkkinaan on äärettömän pienet, mutta siitä huolimatta yritys voi lähteä purkamaan tätä siitä näkökulmasta, että mistä me lähdettäisiin hakemaan työntekijöitä silloin, jos heitä on hyvin vähän. Onko esimerkiksi kansainvälinen rekrytointi yksi mahdollisuus ja minkälaisia taitoja se edellyttää yritykseltä? Entä kouluttaminen? Voidaanko jollakin tavalla osallistua siihen itse esimerkiksi järjestämällä oppisopimuskoulutusta tai muuta vastaavaa? Ja sitten vielä, että kuinka tämä osaaminen pysyy ajan tasalla siellä yrityksessä. Kuinka me yrityksenä hankitaan uusinta tietoa, jotta pysytään kilpailussa mukana. Nämä on mun mielestä ne kolme avainnäkökulmaa siihen, että miten yrityksen pitäisi varautua tulevaisuuden työelämään. Mutta mennään sitten vähän erilaiseen näkökulmaan. Olen kirjoittanut kertomuksen tulevaisuuden työpäivästä, koska mun mielestä tarinat avaa meille usein paljon enemmän kuin ihan kylmät faktat. Niiden avulla me pystytään sukeltamaan sisälle ja kuvittelemaan jotain sellaista, mitä ei vielä nähdä, ja se myös niin kuin avaa meille uusia mahdollisuuksia. Erilaisia tällaisia kertomuksellisia menetelmiä voi käyttää erityisesti tässä tulevaisuustyöskentelyssä, ja se auttaa meitä päästämään irti niistä oletuksista, mitä meillä tällä hetkellä on. Ja tällaisen kertomuksen valossa voidaan lähteä ajattelemaan, että haastaako tämä kertomus jollakin tavalla sellaisia oletuksia, mitä minulla tällä hetkellä on, että minkälaista työelämä on. Ajattelenko kenties niin, että työelämä on samanlaista myös tulevaisuudessa? Ja, tai onko siinä kenties sellaisia elementtejä, jossa asiat nyt sitten... Tämä tukee sitä ajattelua, että mihin suuntaan ajattelette, että tulevaisuuden työelämä on menossa. Toivoisinkin, että sillä aikaa, kun luen tämän kertomuksen, niin voisitte laittaa sinne Teams-chattiin teidän kommentteja siitä, että minkälaisia ajatuksia tämä tulevaisuuden työpäivä, ehkä vaikkapa vuodelta 2035, minkälaisia ajatuksia se herättää, yllättääkö siellä joku, haastaako se kenties jotakin sellaisia oletuksia, mitä huomaat, että sinulla on ollut, tai mitä muita ajatuksia tästä tulee. Tänään päätän suunnata toimistolle hybridityömahdollisuudestani huolimatta. Työpaikan pihalla moikkaan Jaakkoa. Hän on 75-vuotias ja työskentelee meillä yhden päivän viikossa. Tänään hän on jakamassa karttunutta käytännön kokemustaan nuoremmille kollegoille. Astun avaran ja valoisaan hallimme, jossa suuntaan kohti monitoimityötiloja, jossa minulla on myös oma viihtyisä soppeni. Avatessani viestit työpisteelläni huomaan viestin asiakkaalta. Tekoäly onnistuu vastaamaan 90 palvelupyynnöstä, mutta nyt asiakkaalla on selvästi haastavampi tilanne. Asiakkaalle 3D-tulostetun räätälöidyn laitteen käyttöönotossa on ilmentynyt ongelmia.
Kävelen omalta työpisteeltäni virtuaaliseen yhteistyötilaan, jossa laitan virtuaalilasit päähäni ja otan yhteyden Alishaan, työkaveriini Keniassa. Alamme yhdessä pyöritellä mallia ja pohdimme, miten asiakkaan ongelma saadaan ratkaistua. En aina saa Alishan englannin ääntämyksestä selvää, joten siirryn käyttämään virtuaalitulkkausta. Mukaan suunnittelusessioon liittyy myös kestävyyslaskijamme, Sannu. Koska jokaisen tuotteen hiilijalanjälki on laskettava ja ilmoitettava, kestävyyslaskija tekee saman tien laskelmat tekemiemme muutosten vaikutuksista. Sannu työskentelee yrityksessämme 30% ja hän tekee samaa työtä myös kahdessa muussa yrityksessä. Tauon alkaessa ajattelen suunnata kahvihuoneeseen, mutta samassa huomaan stressipisteitä laskevan hyvinvointirannekkeeni piippaavan. Korkea stressitaso havaittu. Suositellaan palautumisnokosia. Suuntaankin kahvihuoneen sijasta lepohuoneen kapseliin 10 minuutiksi. Sen jälkeen olo onkin paljon virkeämpi, mutta nappaan vielä mukaani synteettisen kahvin. Kahvia läiskähtää lattialle, mutta siivousrobotti pyyhältää paikalle ja pyyhkii lattian. Olisipa kahvimukinkin puhdistus yhtä huoletonta, huokaan, mutta kaikesta edistyksestä huolimatta kahvimukit eivät edelleenkään siirry tiskikoneeseen tai sieltä ulos. Mieltäni jäi askarruttamaan aamupäivän tekninen ongelma, johon ei vielä löytynyt täydellistä ratkaisua. Löydän verkosta amerikkalaisesta huippuyliopistosta MITstä aiheeseen liittyvän verkkoluennon ja käytän viikoittaisen jatkuvan oppimisen 2-tuntiseni sen katsomiseen. Uudet ratkaisut alkavat pikkuhiljaa kyteä mielessäni. Tiimikoutsimme Jare pysähtyy juttelemaan ja kysäisee, ehtisinkö tällä viikolla kävelylle, kehitys- ja työnantajakokemuskeskustelun merkeissä. Hän pyytää tekemään verkkopalveluun anonyymin julkisen työnantaja-arvioinnin ja kehaisee, että yritysbrändimme pistesijoitus oli noussut Workplace-alustan tähtiluokituksessa. Ehkäpä nyt saadaan uusia hakemuksia osaajavalmennukseemme ja sitä kautta uusia tekijöitä. Vähän jännittää sekin, että seuraavalle puolivuotiskaudelle saan kiertävän tiimikoutsivuoron. Se onkin tehtävä, jota en ole vielä aiemmin tehnyt. Pitääpä käydä katsomassa avoimista palkkatiedoista, paljonko Jare on koutsitehtävässään saanut. Iltapäivällä kun teen lähtöä, moikkaan Patea, joka tekee mieluiten töitä illalla ja on saapunut joustavaan vuoroonsa. Itse olen tyytyväinen valitsemaani 4-päiväiseen viikkoon, joka taitaakin olla meillä nykyään yleisempi valinta kuin perinteinen. Nappaan kuitenkin työtabletin ja VR-lasit mukaan. Jäi työ suunnitteluhomma niin jännittävään vaiheeseen, että jos sitä kuitenkin ihan vähän, katsoisi sitä vielä illan suussa. Toivottavasti jonkinlaisia ajatuksia on herättänyt tämä tarina. Tämänhän ei ole tietenkään tarkoitus olla minkäänlainen ennuste siitä, että minkälainen on tulevaisuus, vaan tämä on yksi mahdollinen kuvaus. Niin kuin tulevaisuuden tutkimuksessa aina, meillä on useita mahdollisia erilaisia skenaarioita tulevaisuudesta. Ja ne auttaa meitä työstämään sitä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ja tämänkin kertomuksen tarkoitus on se, se auttaa meitä myös menemään sitä kohti, jota kohti ehkä halutaan mennä. Ja koska tämä tulevaisuustyö, niin kuin Jari tuossa mainitsi, niin on myös sitä aktiivista tulevaisuutta kohti menemistä, ei vain reagoimista siihen, mitä ympärillä tapahtuu, niin suosittelen tällaista lähestymistapaa, että voisitte kirjoittaa myös oman mahdollisesti sellaisen toiveiden tulevaisuuden työpäivän teidän yrityksessä. Mutta meillä ilmeisesti on tullut jotain kommentteja, onko siellä Suvilla sieltä voit lukea, jos chatin kautta on tullut. Joo, täällä on mukavasti kommentteja. Laura Saaranluoma kommentoi, että kiva tarina ja osittain jo nykypäivää. Suuri osa näistä tulevista muutoksista, esimerkiksi hybridityö tai monipaikkainen työ, ei kuitenkaan koske suorittavaa työtä. Siinä riittää haastetta, miten vastataan muutoksiin niin, että suorittavakin työ pysyisi trendeissä jotenkin mukana. Joo, erittäin hyvä kommentti tästä suorittavan työn asemasta. Ja tässäkin kertomuksessa tavallaan oli ehkä tämän tyyppistä elementtiä, että täälläkin ilmeisesti tehdään jotain myös sen tyyppistä, jotka täytyy tehdä ihan tuolla työpaikalla. Ja
Mä uskon, että juuri se, että pystytään tarjoamaan, vaikka se paikka olisikin sidottu, niin meillä on sitten muita mahdollisuuksia tehdä niitä joustoja, kuten esimerkiksi nämä työn tekemisen ajankohtaan liittyvät joustot, mahdolliset tehtävän kierrot ja monia muitakin mahdollisuuksia, jotka sitten tarjoaa se jatkuva oppiminen ja muu, jotka tarjoaa sitten niin kuin sitä mahdollisuuksia sen oman työn sisällä, vaikka joku elementti olisikin sidottu, vaikkapa se paikka, niin silloin voidaan kuitenkin tehdä joustoja ja sellaista kehittymistä niin kuin sen työn muilla osa-alueilla. Ja siitä uskon, että olisi paljon vielä niin kuin mahdollisuuksia sisältää myös tällaisen suorittavaan työhön. Täällä oli myös pari kommenttia lisää, eli Tero Luoma sanoi, että hieno tarina. Uskon, että tämänkaltainen on todellisuutta hyvinkin nopeasti. Valtaosa noista asioista on jo nykypäivää. Kyllä. Toisen tyyppinen näkökulma. Joo, kyllä. Aivan juuri näin. Ja trendi ja megatrendihän ovat luonteeltaan sellaisia asioita, että niiden tavallaan olemassaolo nähdäänkin jo nykyhetkessä. Tämä on aivan totta, että silloin me nähdään, että nämä on jo nyt olemassa ja me kuitenkin voidaan myös ennakoida, että ne vahvistuu ja suurenee ja tulee yhä merkityksellisimmiksi asioiksi niin kuin tulevaisuudessa. Eli juuri näin, niin meillä on mahdollisuus tarttua jo hyvin moniin näihin asioihin tässä niin kuin nykyisessä tilanteessa. Oliko siellä meillä vielä lisää kommentteja? Vielä Koivupuisto Mika kommentoi, että työntekijöiden ikäjakauma laajenee, teknologian osuus voimistuu merkittävästi ja yhtä useamman pitää osata hallita sitä. Toisaalta edelleen tietyt tehtävät pysyvät ihmisten tekemänä. Työaika ja työskentelypaikka tulevat olemaan monimuotoiset. Aina miettii, kuinka verkostot hoidetaan tulevaisuudessa, jos ihmiset näkevät toisiaan livenä entistä harvemmin. Kyllä, joo. Ja nämä onkin niitä asioita, missä varmasti meillä kaikilla on työelämän suhteen vielä paljon oppimista, että opitaan myöskin niitä uusia työntekemisen tapoja ja vuorovaikutuksen tapoja, kun ollaan siirrytty paljon siihen, että ei olla aina samassa sijainnissa, niin silloin se vanha tapa tehdä sitä työtä ei välttämättä enää toimi, vaan täytyy niin kuin oppia myös uusia tapoja siihen vuorovaikutukseen. Mutta kiitos, oikein hyviä kommentteja. Ja haastan tosiaan kaikkia kirjoittamaan oman yrityksen näkökulmasta tai sitten oman työn näkökulmasta tällaisen tulevaisuuden työpäivän sillä tavalla, että se olisi jollakin tavalla niin kuin toiveen mukainen tulevaisuus ja sitten pohtia, miten sen toteutumista voisi aktiivisesti omassa arjessaan edistää. No, tähän käyn vielä läpi joitakin tällaisia trendejä, jotka liittyy työn tulevaisuuteen, joita tosiaan on näkyvissä jo nykypäivässä ja voidaan ennakoida, että ne tulee yhä niin kuin tärkeämmiksi tulevaisuudessa. Ja näihin on hyvä työnantajan pohtia, että mihin näistä voisi tarttua, jotta olisi yhä kilpailukykyisempi työnantaja myös jatkossa. Monet näistä oli jo tuossa tarinassa mukana, joten en mene ihan yksittäin näitä läpi. Mutta ensimmäinen suuri kokonaisuus on tämä työn merkityksellisyys ja työnantajan arvot. Työntekijöillekin nämä on yhä tärkeimpiä asioita. Se yrityksen yrityskulttuuri, yrityksen arvot, työnantajakuva, otetaanko hyvinvointi huomioon, tämän tyyppisiä asioita. Ja niihin on syytä jokaisen yrityksen niin kuin kirkastaa sitä omaa niin kuin profiiliaan tässä suhteessa. No toisena tämä työn joustoasia, mikä tulikin tässä jo esille. Se voi olla paikan joustoa, se voi olla ajankohdan joustoa, työtilojen joustoa, työn ja vapaa-ajan tasapainottamista. Mutta yhtä lailla myös sitä, että pystyy vaikuttamaan oman työnsä sisältöihin, itseohjautuvuutta ja hierarkioiden mataluutta. No, työyhteisöjen monimuotoistuminen on todella iso asia. Etelä-Pohjanmaalla ei olla tässä vielä kovin pitkällä, erityisesti jos pohditaan sitä niin kuin kansainvälisyyttä, mutta sekin tilanne varmasti on pikkuhiljaa muuttumassa. Ja koska työvoima vähenee ja kilpailu työvoimasta kovenee, niin joudutaan myös miettimään, mun mielestä ihan hyvä asia, että joudutaan miettimään yhä enemmän sitä, että miten niitä ihmisiä, jotka ei tällä hetkellä ole työmarkkinoilla, voitaisiin jollakin tavalla vaikkapa osa-aikaisesti tuoda niin kuin työelämään. Osatyökykyisten, eläkeläistenkin potentiaalin valjastaminen on niin kuin sellainen kysymys.
Ja sitten on tällaisia yksittäisiä pienempiä teemoja, kuten vaikka anonyymin rekrytoinnin tai nuorille työelämätaitojen opettaminen. No, työn uudet muodot. Mehän tiedetään, että hyvin monet ammatit on jo kadonnut ja jatkuvasti ennustetaan, että yhä hyvin suuri osa niistä ammateista, jotka tällä hetkellä on, niin tulee katoamaan. Ja sillä tavalla työelämä muuttuu. Tulee myös uusia työmuotoja, kevyt yrittäjyyttä, alustatyötä ja yrittäjyys yleensäkin nähdään niin kuin yhtenä sellaista työyrittäjämäistyy. Sitten vielä tämä jatkuvan oppimisen iso teema. Eli se, että nykyään ei voida enää jäädä siihen, missä tällä hetkellä ollaan. Niillä taidoilla ei koko työelämää pärjätä. Ja myös yritysten kannalta on tärkeää huolehtia sen oman henkilöstön jatkuvasta oppimisesta. Siihen on yhä moninaistuvampi paletti mahdollisuuksia suorittaa myöskin etänä. Mutta myös se, että huolehditaan siitä, että se tieto siirtyy, myös se hiljainen tieto. Tätäkin niin kuin on havahduttu yhä enemmän tähän, että yrityksen sisällä siirtyisi tämä tieto. Mutta otan tähän yhden esimerkin Etelä-Pohjanmaalta. Aina käytän mielelläni eteläpohjalaisia yritysesimerkkejä, koska ne tulee sitten lähelle ja tulee sellainen tunne siitä, että tämähän on mahdollista meille kaikille tarttua niihin trendeihin. Ne on olemassa jo tässä hetkessä ja niitä voi viedä eteenpäin. Tässä oli Etelä-Pohjanmaan kauppakamarilehdessä hiljattain MSK Groupin HR- ja viestintäjohtaja Tero Yliselän haastattelu. Ja huomasin, että siellä oli erittäin monta näistä mainituista trendeistä tuli esille siinä haastattelussa. Ja siinä myös todettiin, että heillä tehdään pääsääntöisesti pitkiä työuria ja tämä henkilökunnan viihtyvyys on hyvin, hyvin tärkeää ja vaihtuvuus on matalaa. Eli sillä tavalla voisi olettaa, että jotain on tehty oikein. Siellä on henkilöstön kuunteleminen ja henkilöstön esittämien ajatusten huomioon ottaminen yritystoiminnan kehittämisessä. Eli tämä, että työntekijän ääni kuuluu, on kyllä selkeästi tämä tällainen matalampi hierarkkinen työympäristö on niin kuin nousussa. Ja työntekijän yksilölliset tarpeet ja niiden huomiointi, myöskin työntekijöiden yksilöllisten motivoitumisten huomiointi. Se palkkahan ei enää riitä useimmissa tilanteissa. Palkka on totta kai tärkeä, sitä ei missään tapauksessa voida ohittaa, mutta se ei enää yksin riitä tämän niin kuin motivaation perusteeksi, ja siksi on pohdittava näitä muita kilpailukykytekijöitä. No sitten jaksamisen ja hyvinvoinnin huomiointi, kouluttautuminen, myös esimerkiksi muuntokoulutuksiin ja lisäkouluttautumismahdollisuuksiin osallistuminen ja treeniohjelma oli heillä yrityksessä. No sitten kotoutumiseen panostaminen, tätä voidaan tehdä myös yrityksissä, jos on kansainvälistä työvoimaa ja erittäin tärkeä asia, mikä tässä haastattelussa nousi esille, oli tämä positiivinen yritysmielikuva. Eli yhä vaikeampaa on saada tehtyä rekrytointeja, jos se yritysbrändi, yritysmielikuva ei ole kunnossa. Pitää näkyä sosiaalisessa mediassa ja näkyä esimerkiksi opiskelijoiden maailman suuntaan. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, vastuullisuusasiat. Ne kuuluu vahvasti siihen yrityksen vetovoimaiseen brändiin, että yritys hoitaa tämän yhteiskunta vastuunsa hyvin. Tässä muutama tämmöinen nosto, ihan konkreettinen esimerkki siitä, että näihin trendeihin on mahdollista tarttua ihan nykyhetkessä. No tähän loppuun vielä lyhyesti PK-yritykseen sopivan tulevaisuustyön mallista. Miten tulevaisuustyöskentely voidaan ottaa osaksi yrityksen arkea? Se kuulostaa ehkä korkealentoiselta, mutta sitä se ei suinkaan ole, vaan se on loppujen lopuksi aika arkista tekemistä, mutta se on vähän toisin ajattelemista. Eli tärkeimpänä ja ensimmäisenä se, että pidetään silmät ja korvat auki uusien tällaisten tulevaisuussignaalien ja muutoksen merkkien havainnoinnissa.
koko henkilöstö voi osallistua siihen, koko henkilöstön voi osallistaa jollakin hyvin yksinkertaisella tavalla, että aina kun bongaat jonkun vaikkapa uuden teidän toimialaan liittyvän trendin, niin se voidaan kirjata johonkin. Se voi olla yksinkertaisimmillaan postit-lappujen keräily johonkin tauluun. No sitten toisena vaiheena se myllyttäminen, eli käydään läpi niitä tulevaisuussignaaleja, jos olette huomannut, että maailma on muuttumassa johonkin suuntaan tai joku jossain tekee jotain asioita jo toisella tavalla, niin pohditaan ja arvioidaan sitä yhdessä. Siihen on monenlaisia työkaluja, esimerkiksi SWOT-analyysit, skenaariotyöskentelyt, roadmappingit, monia tällaisia, mutta se voi myös olla ihan semmoista epämuodollista keskustelua siitä, että mitä nämä meidän havaitsemat muutoksen merkit tarkoittaa meidän yrityksen kannalta. No kolmanneksi tuodaan sitten se tulevaisuustiedosta syntynyt data ja ymmärrys osaksi sen yrityksen strategiatyötä. Eli se voi tietenkin olla se paperi, strategiapaperi, mutta toki strategia voi olla myös tätä elettyä strategiaa, mutta kuitenkin se ajatus siitä, että miten me tähän nyt sitten tässä muuttuvassa maailmassa reagoidaan ja toimitaan tämän tiedon valossa. Ja tietenkin sitten laitetaan toimeksi, vahvistetaan myös sitä tulevaisuusajattelua. Viedään se toisaalta sinne yrityksen arjen liiketoimintaan ja sitten myöskin tehdään sitä tulevaisuussignaalien keräämistä edelleen. Tässä vielä muutama vinkki lopuksi, eli Stratu-hanke Etelä-Pohjanmaalla toimii yritysten tulevaisuusvalmiuksien ja strategiavalmiuksien kehittämiseksi, ja meillä on käynnissä haku tähän yrityskohtaiseen sparraukseen, kuten Mika tuossa jo alussa mainitsikin, sinne rohkaisen ilman muuta hakemaan, silloin saatte yritys- tai yritysryhmäkohtaista ihan tällaista henkilökohtaista valmennusta. Meillä on myös kerättynä tuolla tuommoinen tulevaisuustietopankki, mistä on hyvä aloittaa, jos tuntuu, että tämä on vaikeaa, että mistä sitä sellaista tietoa löytyy, että mitä trendejä on, mihin maailma on menossa. Tuolta, tuossa on toi nettiosoite, tuossa alempana, sieltä löytyy myös tämä tulevaisuustietopankki. Ja meiltä on myös tulossa PK-yrityksen tulevaisuustyökirja ihan siihen käytännön tulevaisuustyön avuksi. Minä kiitän tässä vaiheessa ja oli oikein mukavaa olla täällä pohtimassa tätä teemaa tänään. Kiitoksia. No niin, hyvää iltapäivää, hyvä yleisö minunkin puolesta. Olen tosiaan Raskun Heikki ja toimin täällä Seinäjoen ammattikorkeakoulussa osaamisalajohtajana. Ja olen teille kertomassa ehkä hieman konkreettisemmin vielä valmistavan teollisuuden kannalta näistä trendeistä, etenkin tähän digitalisaatioon liittyen, mitä se tarkoittaa, mitä se mahdollistaa. Puhun osittain vähän niin kuin teoreettiselta taustalta siinä mielessä, että tässä Seinäjoen ammattikorkeakoulussa erittäin oleellisena osana meidän tutkimusta on nimenomaan teollisuuden digitalisaatioon liittyvät trendit ja osa-alueet, mutta sen lisäksi on myös omakohtaista kokemusta teollisuudesta siitä, kuinka automaation kautta ensin saatiin tuottavuutta kehitettyä hurjasti ja sen lisäksi digitalisaation kautta jopa sitten trendiä käännetty, mistä tässäkin on kuultu tänään erittäin hyvissä avauspuheenvuoroissa, että jopa valmistavan teollisuuden työtä saatiin kotoutettua sitten takaisin halpakustannusmaista. Mutta aloitetaan ihan pohjustuksena siitä, mitä teollisuuden digitalisaatio on, ja mulla on ehkä vähän semmoinen paha tapa aina vähän haastaa tästä aiheesta, koska tämä termi digitalisaatio on semmoinen uusi liin, johon voi oikeastaan määritellä mitä vaan sen sateenvarjon alle. Virallisestihan digitalisaatio tapahtui jo 80-luvulla, kun minä olen syntynyt, ja siinä kohtaa, kun aloimme analogisesta tekniikasta siirtyä digitalisaatioon ja digitaalisten järjestelmien ja laitteiden puolelle. Mutta miksi me sitten nyt puhumme niin paljon digitalisaatiosta, johtuu teollisuuden puolella varsinkin siitä, että nyt on käynnissä 4. teollinen vallankumous. Moni uumoilee, että joko lähestytään sitä 5., jolloin tekoäly ja algoritmi tavallaan on se uusi murrostava tekijä. Mutta käytännössä tällä hetkellä
kolmas ja neljäs vallankumous tuolla teollisuuden puolella oikeastaan ruokkivat toinen toistaan. Kolmas vallankumous toi meille laskentatehon, jonka avulla pystytään tekemään tietokoneen avulla asioita aivan toiseen tahtiin kuin ennen. Ja neljäs vallankumous toi meille datan. Pitäisikin ehkä puhua datasaatiosta enemmän kuin digitalisaatiosta tällä hetkellä. Mutta tämä tämmöisenä pohjustuksena siitä, mikä teollisuuden näkökulmasta on tällä hetkellä tämän digitalisaation murroksen tausta. Ja mennään vähän tarkemmin siihen, mitä se mahdollistaa. Teollisuus 4.0 on jo pitkän aikaa ollut huulilla ja alkaa olemaan jo konkretiaa monessa osa-alueessa. Sehän on sateenvarjotermi yhtä lailla erilaisille teknologioille, jotka pikkuhiljaa tulee mukaan IoT-teknologioista. Ja automaatio on ollut jo pidemmän aikaa mukana. Automaatiokin hakee vähän uusia muotoja. Haetaan ohjelmistoautomaatiota entistä enemmän. Ja laskentatehon lisääntymisen myötä kysymys on oikeastaan vaan siitä, että kuka keksii sen uusimman algoritmin ja tavan jalostaa sitä tietoa, joka ollaan pystytty sitten saamaan aikaan. Antureiden määrä lisääntyy sekä teollisuudessa että tuotteissa jatkuvalla syötöllä ja mahdollistaa koko ajan tämän kierteen vahvemman synnyn, että meillä on enemmän sitä dataa, jonka avulla sitten tehdä päätöksiä. Ja osittain tämä linkittyy kaikkeen toiminnan kehittämiseen ja strategiaan myös sitten vahvasti. Oma lempilapseni oikeastaan, ja mitä paljon ammattikorkeakoulussakin puhutaan, jos puhutaan sitä ihan digitaalisuudesta itsestään, kulminoituu tähän digitaaliseen kaksoseen, eli siihen kohtaan tässä tarinassakin, minkä Heli meille kertoo, siirryttiin virtuaaliympäristöön, jossa yhdessä ratkottiin ongelmaa. Ja tämä on erittäin vahva semmoinen trendi käytännössä sekä liiketoiminnan että ihan tuotteiden että sen teollisen toiminnan kehityksessä ja tulevaisuudessa. Eli digitaalinen kaksonenhan tarkoittaa niin tarkkaa tietokonemallia, digitaalista mallia siitä joko järjestelmästä tai tuotteesta tai liiketoimintamallista, että se voi ennustaa hyvin tarkasti, mitä tapahtuu seuraavaksi, voi elää reaaliajassa siinä rinnalla ja oleellisimpana ehkä, että se pystyy hyötykäyttämään ja ottamaan sisään sitä oikean fyysisen järjestelmän dataa ja sen myötä koko ajan elämään ikään kuin rinnalla, kuten kaksonen konsanaan. Ja se tulee olemaan semmoinen erittäin merkittävä mullistus ehkä tässä myös niin kuin valmistavan teollisuuden osalta sekä tuotteissa että itse prosessien kehityksessä. Tämä on erinomainen kuva, joka tuossa taustalla näkyy tällä hetkellä meidän aikaisemman yliopettajan tekemä, jossa piirtotaulu analogiasta lähdetään, että meillä on analoginen kuva ja analoginen toimintamalli, kun on piirretty kynällä ja paperilla. Ja tämä digitaalinen transformaatio, eli se 80-luku tapahtui, kun ruvettiin tekemään kädillä, piirtämään tietokoneavusteisesti tuotteita, mutta se todellinen digitaalinen transformaatio tällä hetkellä liittyy siihen, että se malli elää omaa elämäänsä ja siihen pystytään hyötykäyttämään sitä nykyisen elämän dataa. Ja palaan siihen myöhemmin, mutta se suurin muutos tässä varmasti tulee kulminoitumaan siihen, että se mahdollistaa kaiken toiminnan kehittämisen ja varsinkin strategisen ajattelunkin kehittämisen kellotaajuuden ihan pohjattoman noston ja haastaa meitä myös sitten siinä muutosjohtamisessa ja ihmisten tekemisessä. Jos katsoo ihan lyhyesti, miten me tätä asiaa Seinäjoen ammattikorkeakoulussa ollaan lähestytty muun muassa aikaisempien hankkeiden osalta, niin meillähän on tämmöiset oppimis- ja tutkimisympäristöt tähän liittyen olemassa, jossa meillä on omia automaatiolinjoja, me puhutaan teollisen internetin laboratoriosta, johon on integroitu kaikki valmistavan teollisuuden sekä ne fyysiset että digitaaliset järjestelmät, puhutaan tuotteiden synnyttämiseen liittyvistä järjestelmistä, kuten CADit, PLMt ja niin poispäin, verkkokauppajärjestelmät ja ERP-MES-järjestelmät siihen tuotannon ohjaukseen ja totta kai se itse valmistuslinjat ja siihen liittyvä data keruu ja sitten sitä kautta myös sen datan kautta käpistely. No, tässä kohtaa voidaan sanoa, että laboratorio on aina laboratorio, mutta me olemme myös edistäneet hyvin pitkälle tätä kyvykkyyttä tässä mielessä omalta osalta. Siinä mielessä, että tämä varsinkin konetekniikan laboratorio, joka on hyvin tyypillinen esimerkki eteläpohjalaisesta PK-yrityksestä, varsinkin tämmöisen niin kuin metallialan, joka on suurimmista teollisuusaloista meillä, sen toiminnasta oikeassa fyysisessä mittakaavassa. Olemme tästä mallista, tästä laboratoriosta ja toimitilasta tehneet oman digitaalisen kaksosen ja rakentaneet siihen yhteyteen verkkokauppa- ja ERP- ja MES-rakennelmat ja muut vastaavat, jolloin olemme voineet opetella ja kehittää sitä omaa toimintaamme tähän digitaalisiin järjestelmiin liittyen. Tällä hetkellä tässä meidän laboratorioympäristössä pystytään esimerkiksi ottamaan tilaus vastaan verkkokaupan kautta, jolloin tekoälypohjaisesti pystytään optimoimaan se tuote,
joka sieltä verkkokaupasta on asiakkaan toimesta tilattu, eli me emme ennakkoon vielä edes tiedä, minkälainen tuote on, mitä valmistetaan. Tekoäly pystyy sen ratkaisemaan ja optimoimaan sen tuotteen, että tämmöinen meidän kannattaa tehdä. Ja sen jälkeen voidaan tämmöisen digitaalisen mallin avulla täysin mallintaa, miten se tuotanto tapahtuisi, jos tapahtuisi, tai niitä voidaan ajaa rinnan. Meidän laboratorio pyörii fyysisesti yhtä aikaa kuin digitaalinen malli rinnalla koko ajan mallintaa, mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Mutta tämä ehkä vain pohjustaakseni, että meillä suutarilapsella tosiaan on kengät ja tätä asiaa pystytään edistämään ja hyvin mielellämme olemme myös sitten yritysten apuna tässä yhteydessä, jos halutaan tämmöisiä mallinnuksia ja datankeruuta lähteä tekemään, niin Seinäjoen ammattikorkeakoulu pystyy sitten tässä auttamaan. Tehdään useampia tämmöisiä keissejä tällä hetkellä vuosittain. No mutta sitten siihen ehkä oleellisimpaan asiaan tulevaisuuden näkymään. Miten tämä muutos tulee näkymään esimerkiksi eteläpohjalaisen PK-teollisuuden vinkkelistä? Jos lähdetään niin kuin nimenomaan tästä määritelmästä, että meillä datan määrä kasvaa merkittävästi ja meidän kyky käsitellä ja kehittää sitä tulee huomattavasti kasvamaan. Mä nostan kolme semmoista oleellista osa-aluetta esille. Yksinkertaisin varmasti on tämä tiedolla johtamisen edellytykset ja kehittyminen. Se on ihan päivän selvää, että kun dataa ruvetaan kerryttämään entistä enemmän, ja väittäisin edelleen, että meidän alueen teollisuuden suurin haaste on sitten, että dataa ei ehkä vieläkään ihan kerätä tarpeeksi, liikaa ehkä pohditaan sitä, mihinkä tätäkin nyt tarvitaan. Meidän tulee orientoitua paljon enemmän niin, että hoidetaan asioita digitaalisten järjestelmien kautta, kerätään sitä dataa, kyllä sille on tarvetta jatkossa joka tapauksessa. Data on se uusi öljy, joka jalostuu lopulta lopputuotteeksi kuitenkin. Mutta tiedolla johtaminen ylipäänsä se prosessi, että kerätään dataa, lähdetään analysoimaan sen datan sisältöä ja yksinkertaisimmillaan esimerkiksi Power BI-ratkaisut, joilla saadaan sen näkyväksi, on jo lisäarvon tuotto. Jos miettii strategiatyötäkin ylipäänsä, niin datan visualisointi ja esille tuonti on ehdottomasti lisäarvoa tuottavaa toiminnallisuutta ja se prosessi itsessään yleensä jo lisää merkittävästi ymmärrystä, miten meidän liiketoiminta toimii ja mitä siellä tapahtuu siellä meidän toiminnassamme. Näistä virtualisointiympäristöistä oli tuossa äsken jo puhetta, ja tämä on yksi merkittävä trendi, joka tällä hetkellä lisääntyy ehdottomasti. Eli näiden mallien visualisoinnit esimerkiksi XR-VR-ympäristöissä. Kaksi hyvin konkreettista osa-aluetta on kaiken uuden toiminnan kehittäminen, käyttöönotto ja hyväksyttäminen virtuaaliympäristöissä. Tällä hetkellä meillä on onneksi tähän viitaten, mitä aiemminkin sanottiin, että alueella on positiivisia esimerkkejä, niin muutamissakin yrityksissä esimerkiksi kokonaisten tehtaiden layout-uudistukset, käyttöönotot ja työergonomiakehitykset työntekijöiden kanssa voidaan hoitaa virtuaaliympäristössä ennen kuin fyysisesti on vielä muutettu mitään. Ja näitä keissejä meillä muutamia tosiaan on ollut ja se on äärimmäisen positiivista. Koronahan mullisti tämän osa-alueen täysin. Kaikki messut siirtyi virtuaaliympäristöihin ja myös jopa laitteiden käyttöönotot kentällä siirtyi siihen trendiin, että voitiin kouluttaa uudet tulevat laitteen käyttäjät esimerkiksi virtuaaliympäristössä etänä. Ja tämä tuli jäädäkseen hyvin monessa osaa. Messut varmaan tekee ehkä vähän paluuta, kun kaipaamme kontaktia kuitenkin ihmisiä kun ollaan, mutta varsinkin tämmöiset käyttöönotot ja koulutukset VR-ympäristöissä tulee lisääntymään merkittävästi. Ja sitten ehkä se kaikkein suurin muutos kaikkeen tähän kehitykseen ja tähän digitalisaation laajenemiseen liittyen tulee liittymään kaiken toiminnan kehittämiseen. Jos mietitään nykyisiä liiketoimintamalleja tai tuotannon toimimista tai sitä tuotteen suunnittelua, otan tämä keskimmäinen vaikka esimerkiksi, tuotannon toiminta tällä hetkellä on hyvin usein tietynlaisen evolutionäärisen kehityksen lopputulos, jossa niin kuin oman organisaation kehitysinsinöörit tai johto on määritellyt, että tämä on meidän paras näkemys tällä hetkellä, miten meidän talon tulisi toimia. Tai sitten me käynnistetään kehityshankkeita, jossa organisaatiota osallistetaan ja lähdetään kehittämään yhdessä, miten voidaan toimintaa parantaa. Tai tuohon aiemmin mainittuun liiniin viitaten, parhaimmillaan meillä on jatkuvan parantamisen konsepti, jossa me koko ajan tunnistetaan keinoja kehittää sitä tuotantoa. Tämän digitalisaation ja tämän digitaalisen mallinnuksen ja tämän datan myötä aletaan lähestyä sitä kohtaa, että ihminen alkaa olla jossain määrin jopa se pullonkaula. Me olemme enää se muutosvastarinta, joka ei välttämättä ole se kaikkein paras kertomaan, että mikä on se paras toimintatapa, vaan jatkuva kehitystyö
esimerkiksi tuotannon kehityksessä voi johtaa siihen, että se digitaalinen malli kehittää itse itseään ja meidän digitaalinen ympäristömme voidaan kerralla optimoida siihen sen hetken optimaaliseen ratkaisuun. Me esimerkiksi tällä hetkellä ammattikorkeakoulussa muutamaakin järjestelmää ja mallia käytetään. Esimerkiksi Siemensin kanssa tehdään yhteistyötä, jossa optimoidaan kokonaisen tehtaan toimintaan liittyviä malleja, mikä olisi se optimiratkaisu, millä kyseinen tehdas ja kokoonpano tulisi toimia. Ja tässä oikeastaan se suurin kysymys tulee siihen, että miten muutos johdetaan tämän kaltaista organisaatiota, jossa se oikeita vastauksia ikään kuin tulee annettuna ehkä enemmän, ja kuinka paljon me luotetaan siihen digitalisaatioon ja pidetään huolta siitä, että se henkilöstö pysyy mukana, ymmärtää, mitä tapahtuu ja hyväksyy sitä muutosta. Tuossa aikaisemmin nousi kysymys, taisi tulla sieltä chatin kautta, että miten suorittavaan työhön liittyen. Tällä hetkellä muutamallakin taholla, ja itse olin tuolla teollisuuden puolella pilotoimassakin tämän kaltaista toimintaa, että sehän seuraavaksi siirtyy siihen, että jos tuotantoa ohjataan ja optimoidaan sitä toimintaa jatkuvasti tekoälyn ja sen digitaalisen mallin kautta, niin se rajapinta sieltä tietoteknisestä maailmasta tulee sitä suorittavan tason työntekijää lähemmäksi koko ajan. Eli kuka johtaa sitä työntekijää siellä valmistuslinjalla esimerkiksi? Onko se vielä ihmistyöjohtaja vai onko kätevämpää, että sen työn johdollisen elementin antaa myös se järjestelmä ja se tekoäly siellä taustalla? Tästä päästään isoihin otsikoihin, kuten pelillistämiseen, millä saadaan sitä motivaatiota sitä kautta kehitettyä ja kuinka saadaan entistä humaanimmaksi se johtaminen, joka sen digitaalisen kylmän järjestelmän kautta muutoin tulisi suurin piirtein vain annettuna, kuten tuossa äsken viittasin. Samalla tämmöinen valmistavan ja suorittavan työn tekemisen kannalta tämä datan keruu johtaa siihen, että nämä osaamiskapeikot ja vajeet tunnistetaan huomattavasti tehokkaammin, jonka kautta myös tämä kouluttaminen tulee huomattavasti suoremmaksi sille työntekijälle, että sinulla tämän hetken näkemyksen mukaan puuttuu ehkä tämänkaltainen osaaminen tai tätä sun pitää hioa ja saadaan yhtä lailla sitten kehitettyä sitä kyseistä tarvetta, mikä sillä työntekijällä saattaa siihen aiheeseen liittyen olla. Mutta tämä hiipii tämän johtamisen kautta niin muutosjohtamisessa kuin sitten tässä operatiivisessa johtamisessa koko ajan lähemmäksi sitä työntekijää. Ja sama täytyy muistaa, että tässä oli ehkä konkretian vuoksi helpompi puhua valmistavan teollisuuden ja tuotantolinjailmiöistä, mutta tämähän hiipii toimihenkilötyöhön ihan yhtä lailla. Me jätetään kaikki päivittäin järjettömiä määriä digitaalisia sormenjälkiä eri järjestelmiin, niin teollisuusympäristössä, liiketoiminnassa kuin vaikka meidän oppilaitoksessakin, joka koko ajan muodostaa sitä kokonaiskuvaa ja sitä digitaalista kaksosta meidän toimihenkilötyöstä ja prosessista, että mitä me teemme, kuinka me toimimme. Ja jo nyt on saatavilla ohjelmistoja esimerkiksi SAP-toiminnanohjausjärjestelmän kylkeen, jotka kartoittaa automaattisesti sun tämän hetken prosessit, joka kertoo sulle heti, ketkä työntekijät tai kuinka paljon sun työntekijät poikkeaa siitä prosessista, jonka sinä olet määrittänyt tai jonka te olette olettaneet, että tapahtuu, ja miten tätä prosessia voidaan kaikkein tehokkaimmin kehittää. Ja yhtä lailla, niin kuin mainittu, niin tämä puoli, riippumatta siitä näkyvästä tuotantolinjasta, niin pystytään visualisoimaan ja konkretisoimaan huomattavan tehokkaasti sitten tämän kaltaisella kehitystyöllä. No joo, yhteenvetona tähän liittyen, kuten sanottu, niin nyt eletään sitä murrosta tällä hetkellä sekä digitalisaation että tällaisen datasaation välimaastossa, ja ne on positiivinen kierre, joka tällä hetkellä ruokkii vielä pitkään toinen toisiaan, ennen kuin tätä viidettä teollista vallankumousta yritetään ennustaa. Erittäin tärkeää, jos miettii PK-yrityksen kannalta, että miten tähän prosessiin viimeistään nyt pääsee mukaan, on tämä datan keruu ja siitä seuraavana askeleena ottaa sitä simulointia tai omien prosessien digitalisointia mukaan, jolloin päästään mallintamaan, että miten me ihan oikeasti toimitaan ja miten me voidaan kehittää meidän tekemistämme. Se tulee olemaan yksi suurimmista vaikutuksista niin tuotannon kuin sitten osittain myös toimihenkilötyönkin osalta ja tämän kehitystyön osalta nimenomaan. Ja johtaminen tulee olemaan se haaste, millä tavalla organisaatiota johdetaan tämmöisessä ympäristössä, jossa ikään kuin oikeita vastauksia ja sitä optimia ruvetaan pikkuhiljaa lähestymään. Mutta tällaisilla saatesanoilla minun toimestani, ja kysäisenkin, onko sieltä jotain kysymystä tai kommenttia tullut. Tyhjentävä esitys ollut näiltä osin. Minä vapautan tässä kohtaa areenan Mikalle ja kiitän mielenkiinnosta.
Joo, kiitos Jari, Heli ja Heikki hyvistä presentaatiosta ja jatketaan tästä ohjelman mukaan eteenpäin. Annika Tiiström tulee kertomaan meille, miten muutos otetaan haltuun strategian avulla. Ole hyvä, Annika. Kiitos paljon. Mahtava olla täällä. Näin, hyvien puheenvuorojen jälkeen olen itsekin saanut todella paljon inspiraatiota. Ja toivon, että siellä linjoillakin ollaan saatu paljon ideoita ja inspiraatiota tähän asti, ja että pystytte sitten poimimaan ne parhaat palat ja myös toteuttaa niitä käytännössä. Mun nimeni on tosiaan Annika Tiedström ja olen yrittäjyyden EPANET-professori Vaasan yliopistosta. Ja edustan tässä Stratu-hanketta. Esitykseni teema on muutos haltuun strategian avulla. Ja ensin voisin puhua vähän, mitä strategia tarkoittaa. Joskus kun strategia-sana tulee vastaan, niin PK-yrityksissä se herättää vähän hämmennystä ja mietitään, että olisiko nyt se strategiatyö tarpeellinen. Ja kyllä meillä on strategia, se on minun päässäni, ja otetaan se viime vuoden strategia nyt ja kehitetään sitä viime vuoden strategiaa vähän, että pystymme näyttämään, että meillä on strategiaa. Edelliset puhujat ovat maininneet tässä monta kertaa, että trendejä, megatrendejä, niihin pitäisi tarttua. Ja niitä voidaan sitten niin kuin muokata, kehittää niin kuin omassa liiketoiminnassaan. Ja juuri tätä varten tarvitaan strategioita. Strategiat auttavat meitä ihan oikeasti sitten hyödyntämään trendejä, megatrendejä, kuten esimerkiksi digitalisaatio. Ja liittyen näihin strategisiin käsitteisiin, niin ensin haluaisin kertoa teille vähän, että miten nämä käsitteet liittyvät yhteen. Käytän itse, kun koulutan, olen strategiakouluttaja ja konsultti, kuten myös muutosjohtajuuden konsultti ja myös konfliktien johtamisen konsultti, niin käytän sellaista menetelmää kuin strategiakarttaa, koska se on niin helppoa jotenkin ja niin selkeä. Eli ensin yrityksellänne pitäisi olla visio. Ja visio on juuri se tahtotila, missä haluatte olla 3 tai 5 vuoden päästä. Ja siinä te näette sen, ne megatrendit ja trendit, mihin haluatte tarttua. Että missä olette 3-5 vuoden päästä. Sen jälkeen pitää miettiä sitä missiota. Mitä varten, miksi yrityksenne on olemassa? Eli missio on sellainen laajempi yhteiskunnallinen merkitys. Arvot seuraavaksi. Arvot edustavat niitä asioita, jotka näkyvät jokapäiväisessä yritystoiminnassa. Eli periaatteessa teidän ei pitäisi edes miettiä niitä arvoja itse ja laittaa ne sinne nettisivuun, että joo, vastuullisuus ja digitalisaatio ehkä se on tavoite, vaan jokainen asiakas, jotka sitten lähtee teiltä, niin voitaisiin kysyä, että mitkä ne yrityksen arvot olivat. Sitten tullaan tavoitteisiin ja strategioihin. Tavoitteet vastaavat kysymykseen mitä, ja ne johtavat ehkä siihen visioon, koska visio pitää olla houkutteleva, vähän vaikea, ja visiosta pitää olla ylpeä. Nyt tullaan strategioihin. Strategiat vastaavat kysymykseen, miten, eli miten pitäisi toimia, tehdä niin, että voidaan saavuttaa tavoitteet. Ja todella tärkeä huomio tässä on se, että yrityksellä ei ole strategiaa, vaan niin kuin strategia tehdään yrityksessä. Ja nyt kun puhutaan siitä tulevaisuudessa, niin siinä voisitte myös miettiä, että,
että joko näihin trendeihin ja megatrendeihin voidaan tarttua ja niitä voidaan sitten kehittää niin kuin, ja muokalla siinä oma yritystoiminnassa, tai sitten voidaan myös ajatella siten, että yritys kehittää ja luo sitä omaa tulevaisuuttaan. Ja minun mielestäni siinä voisi olla jonkinlainen kombinaatio ehkä. Eli on se aktiivinen ote liittyen tulevaisuuteen. Ja tässä on nyt vähän teoriaakin, että hyvän strategian ydin. Ensin kun laatii strategiaa tulevaisuutta varten, niin tehdään diagnoosi. Eli hyvä ja pelkistetty kuva monimutkaisesta todellisuudesta ja myös tulevaisuudesta, joka tuo esiin tilanteet, kaikkien tärkeimmät ja kriittisimmät näkökulmat. Eli tässä se strategiatyö alkaa niin, että tekee niin kuin ympäristöanalyysillä. Ja silloin analysoidaan mahdolliset niin kuin megatrendit ja trendit, ja ne tärkeimmät työkalut, mitä yleensä siinä käytetään, on esimerkiksi skenaarioanalyysi, pestel-analyysi, analysoidaan poliittiset asiat, lailliset asiat, taloudelliset asiat, ympäristöön liittyvät asiat. Ja sitten kolmas työkalu on tämä SWOT-analyysi, missä myös analysoidaan yritysten niin kuin sisäiset vahvuudet ja heikkoudet. Ja vasta sen jälkeen sitten mietitään, kun ollaan analysoitu sitä tulevaisuutta, sitä ympäristöä, mitä siinä tapahtuu, niin sitten muodostetaan nämä toimintaperiaatteet ja strategiat, joilla diagnoosin esiin tuomat haasteet pystytään niin kuin voittamaan. Joskus puhutaan must win battles myös, että mitkä ovat siinä niin kuin nurkan takana ja mitä pitää sitten jollain tavalla niin kuin torjuta. Tai sitten niin, että miten me pystymme niin kuin tarttumaan mahdollisuuksiin, jotka ehkä tulevat. Mutta tässä pitää myös tehdä valintoja. Eli strategiatyössä juuri näin, että ei tartuta niin kuin kaikkiin asioihin. Ei niin, että tulevaisuus juoksee siinä ja te juoksette niin kuin sokeasti tulevaisuuden perään, vaan juuri näin, että te poimitte ne tietyt asiat niin kuin harkitusti ja strategian mukaan, niin valitsette tietyt asiat ja ne asiat, mitä te valitsette, niin ne asiat te teette sitten niin kuin kunnolla. Ja sitten lopuksi tässä on johdonmukaiset ja yhteensovitetut toimenpiteet, joilla strategiat pystytään sitten myös niin kuin käytännössä toteuttamaan. Ja yksi sellainen esimerkki on esimerkiksi tämä vastuullisuus ja kestävä kehitys, että joskus se on näin, että se voi olla yrityksen niin kuin tulevaisuuden strategiassa, tai moni yritys on nykyään niin kuin se vastuullisuus ja kestävä kehitys on siinä pinnalla koko ajan strategiatyössä ja jokaisessa toiminnassa, mutta sitten kuitenkin niin kuin se ei ole läpinäkyvä. Se ei tapahtu niin kuin kaikissa prosesseissa eikä kaikissa toiminnoissa. Että se on vähän ehkä pirstaloitunut se toiminta. Että sitä mä juuri niin kuin yritän houkutella teitä, että jos te valitsette jonkun tien, niin sitten kannattaa ihan oikeasti miettiä kaikkia prosesseja, että miten tämä vastuullisuus meille ihan oikeasti näkyy täällä. Että saa myös sen uskottavuuden esimerkiksi asiakkaita kohtaan. Eli strateginen johtaminen on nimenomaan tämä strategian niin kuin, asemointi ja analyysi, ensin se toimintaympäristöanalyysi, kilpailuanalyysi ja toimijan analyysi, mitä tapahtuu siinä ja missä me haluamme olla. Siitä se strategiavalinta sitten tapahtuu. Ja strategian täytyy sitten myös viedä käytäntöön tietysti, ja se on sitten sen käytännön strategiatyö. Ja itse kiinnostuin strategisesta johtamisesta vasta silloin, kun opin tästä strategy as practice -näkökulmasta. Eli että strategia on nimenomaan ne käytänteet ja ne ihmiset, jotka tekevät, suorittavat sen strategian joka päivä siinä yrityksessä. Ja siinä strategiakartassa, mitä itse käytän, niin siellä on ihan jokaiselle henkilölle oma strategia. Ja jokainen on ylpeä siitä ja tietää,
tietää, miksi minä toimin tällä tavalla ja mihinkään tavoitteeseen tämä mun toiminta sitten liittyy. Joo. Ja sitten voisin antaa teille muutama neuvoja tai ajatuksia liittyen tulevaisuuteen ja strategioihin. Eli kuten mainitsin, niin tällainen proaktiivinen asenne on siinä erittäin tärkeää, että ei niin, että tulevaisuus niin kuin kaatuu niin kuin teidän päälle niin kuin tällä tavalla, vaan juuri näin, että otatte aktiivisesti itse, etsitte tietoa, etsitte mahdollisuuksia ja juuri näin, että tämä analyysivaihe, strateginen analyysivaihe, niin siihen kannattaa satsata tosi paljon aikaa. Eikä siihen ehkä strategian siihen luomisprosessiin, vaan se, että kun tehdään se analyysivaihe, se on todella tärkeä. Ja sitten kannattaa myös satsata erittäin paljon aikaa siihen niin kuin loppuvaiheeseen, koska jos sitä uutta ei pystytä sitten niin kuin kunnolla viemään läpi ja pitää aina niin kuin toista sitä uutta niin kuin jokaisella organisaatiotasolla, niin ihmiset lähtevät aika helposti takaisin siihen vanhaan. Ja Heikki täällä, edellinen puhuja täällä mainitsi monta kertaa sitä muutosta ja muutosjohtajuutta. Ja kyllä se on näin, että kun on kyse näistä niin kuin trendeistä ja uusista asioista, niin kyllä ihminen aika helposti sitten tarttuu ja menee takaisin siihen vanhaan, koska se on tuttu ja turvallista jotenkin. Ja että kyllä se ihmisten johtaminen on siinä erittäin tärkeää. Ja juuri sillä tavalla, että jokainen henkilö teidän firmassa pitää ihan oikeasti tuntea, että minun kannattaa tehdä asioita niin kuin uudella tavalla. Että se kannattavuusnäkökulma on siinä tosi tärkeä. Ja se asioiden toistaminen. Ja kannattaa yrittää kumota ne vanhat järjestelmät aika nopeasti, ettei ole niin, että meillä on niin kuin samanaikaisesti niin kuin 3 eri järjestelmää, mikä yleensä on se todellisuus. Eli se järjestelmällisyys jotenkin, ettei toiminta ole sellainen pirstaloituneet, että mä sain kerran yhden kysymyksen yhdestä yrityksestä, että hei, nyt kun kaikki tekee sitä big dataa, kaikki puhuu big datasta, että voisiko joku tulla meille luennoimaan big datasta, että se on varmaan meille tosi tärkeää. Että se oli just vähän sellainen, että okei, että mistä syystä ja miksi tämä kysymys tulee, että se pitää liittyä johonkin strategiaan tai johonkin suunnitelmaan, johonkin tavoitteeseen tai visioon niin, että me voidaan hyödyntää siitä. Ja sitten käyttäkää aktiivisesti työkaluja tulevaisuuden hahmottamiseen, eli juuri näin PESTEL tai PESTLE ja skenaarioanalyysi ja SWOTit ja osallistukaa aktiivisesti koko henkilökuntaa siihen. Että koska juuri nämä ihmiset, jotka tekevät sen jokapäiväisen työn, niin ne yleensä tietävät aika hyvin, miten asiat toimii käytännössä. Ja mietin nimenomaan myös sitä digitalisaation merkitystä, että kuinka digitalisaatiohan oikeasti voi tukea teidän nykyistä liiketoimintaa. Ja olen täysin samaa mieltä Heikin kanssa, että digitalisaatio ei ole mikään uusi ilmiö, vaan se on tullut nyt. Nyt meillä on kiire digitalisoida, koska yhtäkkiä kaikki tapahtuu digimaailmassa ja meidän osaaminen on nyt puutteellinen, nyt pitää niin kuin aktiivisesti siinä tarttua tilanteeseen. Mutta tämä digitalisaatio niin antaa kyllä teille tosi paljon mahdollisuuksia. Etenkin haluaisin korostaa sen, että digitalisaatio tarkoittaa myös sen, että jotenkin rajat niin kuin katoaa jotenkin maiden välillä, joten tässäkin oli Helin esimerkissä, että yhtäkkiä sinulla voi olla, teillä voi olla niin kuin kollegoja Intiassa tai USA:ssa tai Italiassa tai Ruotsissa. Ruotsi on todella lähellä. Elikkä että se maakunnan rajat jotenkin niin kuin nyt kasvaa ihan maailmanlaajuisesti ja siinä voitte etsiä sitten ammattitaitoa. Tulevaisuuden strategiatyö lähtee kyllä aina siitä, että te mietitte, minkälaisen arvolupauksen haluatte antaa niin kuin asiakkaalle. Että kyllä customer is edelleen king ja täytyy aina miettiä sen, että miten meidän toiminta niin kuin tuo
tuottaa sitä arvoa asiakkaalle ja seurata sitä koko ajan. Takaisin siihen visioon, tavoitteisiin ja strategiaan, niin sitä visiota ei kannata lähteä muuttamaan, ei välttämättäkään niitä tavoitteita joka kuukausi, mutta strategioita voi muuttaa. Se on ketterät strategiat. Eli strategioiden tarkoitus on juuri näin, että jos huomataan, että hei, nyt emme pääse siihen niin kuin tavoitteeseen, niin silloin kannattaa tehdä sellaisia nopeita vivahdemuutoksia ja reagoida nopeasti. Että kannattaa seurata kyllä, mitä sisäisesti, että ympäristössä tapahtuu jatkuvasti, joka päivä. Ja sitten haluan kannustaa teitä vähän miettimään sitä, että mikä olisi niin kuin hyvä strategia. No, hyvä strategia on aina selkeä, helposti kommunikoitavaa, ja siinä on niin kuin asiakas ytimessä aina. Mutta totta kai, jos asiakas voi hyvin, niin sen edellytys on se, että myös työntekijät voivat hyvin. Mutta se viimeinen asia, mitä haluan korostaa tässä, on erittäin tärkeä. Se on se ainutlaatuisuus. Jos haluatte menestyä tulevaisuudessa niin kuin strategian kautta tietysti, niin kannattaa vähän miettiä niin kuin out of the box. Eli tässä on yksi esimerkki se, että Helsingissä haluttiin, Helsingin kaupunki halusi saada lisää näkyvyyttä kaupungin taiteelle. Ja mitä sitten tehtiin? Juuri rakennettiin hotellihuoneen Haavisamandan niin kuin ympärille. Eli en kerro enempää nyt tästä, mutta toivon mukaan saatte sen idean kiinni, että jos haluatte saada lisänäkyvyyttä niin kuin johonkin, niin sitten kannattaa niin kuin piilottaa ja laittaa se niin, että hei, tehdään tästä niin kuin hotellihuoneen. Ja ihmiset vielä maksaa, että ne saa tulla sitten sinne. Eli tämä oli väliaikainen hotelli tietysti, mutta kannattaa miettiä asioita ei niin, kuten olette aina ajatelleet, vaan nyt se aivoriihityöskentely on kyllä tulevaisuuden strategiatyössä todella tärkeä. Ja tulevaisuuden strategiat, että minkälaiset strategiat, me puhutaan rullaavasta strategiatyöstä ja ketteristä strategioista, niin kyllä tämä avainsana resilienssi ja agile englanniksi ovat ytimessä strategiatyössä, että me pystymme niin kuin nopeasti joustavasti reagoimaan. Ja kyllä tämäkin lähtee ihmisestä, eli se resilienssi, muutoskyvykkyys, muutosjoustavuus, että kuinka niin kuin nopeasti me voidaan reagoida kriiseihin, niin kuin huomioida kriisejä ja sitten myös niin kuin oppia niistä ja päästä niiden niin kuin yli ja sitten niin kuin miettiä muita mahdollisuuksia ja näin poispäin. Ja siinä kyllä digitalisaatio auttaa, kuten myös yhteistyö. Minusta fokusoidaan ja korostamme ehkä joskus liikaa sitä kilpailua ja kilpailukykyä, koska englanniksi sanotaan, että no business is an island ja no business relationship is an island. Eli kaikki yritykset jollain tavalla liittyy kaikkiin yritykseen, eli mitä tapahtuu siinä verkostossa, niin tulee myös sitten. Jos joku kaveri siellä tarttuu johonkin mahdollisuuksien trendeihin, niin se tulee todennäköisesti myös vaikuttamaan teidän organisaation toimintaan. Eli pitää jatkuvasti fokusoida yhteistyöhön, suhteisiin ja mitä me voidaan tehdä yhdessä. Koska esimerkiksi liittyen investoinnit niin kuin maksaa tietysti paljon, ja jos voi ostaa laitteet yhdessä jonkun toimijan kanssa, niin sitten voidaan säästää ja molemmat hyötyä siitä. Ja kyllä tämä kestävyys ja ekologisuus niin tulee tosi voimakkaasti, kuten myös digitalisaatio. Ja ne liittyy myös jotenkin yhteen, vaikka sitä ei niin kuin ajattelisi. Ja tulevaisuuden strategiatyö on pakko olla myös osallistava ja jatkuva. Ja osallistuvaa siten, että työntekijät tietävät, miksi he tekevät asioita tietyllä tavalla ja miten se liittyy yrityksen strategiaan ja tavoitteisiin. Eli tämä informaatio ja kommunikaatio on erittäin tärkeä. Ja juuri näin, että
yrityksen strategia ei ole paperi. Se ei ole täällä paperissa, koska sit se ei ole strategia. Mulla on taipumus tehdä näin, kun joku yritys tulee jo, meillä on strategia, se on tässä näin. Noin. Niin ei ole väliä. Jos se on paperissa, jos teillä on se jossain PowerPoint-esityksessä, ei ole väliä. Että voi yhtä lailla melkein deletoida sitten, koska yrityksen strategia on ehdottomasti sitä, mitä siinä tehdään. Sitten ei olla menestytty, jos on joku suunnitelma, joku hieno kaavio, tavoitteet, ja sitten ei tehdä sillä tavalla. Niin. Muista tämä esimerkki. Mulla on muutama asia täällä vielä. Tämä on melkein viimeinen kalvo ennen taukoa. Toivottavasti jaksatte vielä loppuun asti. Eli strategian hyöty on nimenomaan tämä, että me saadaan se analyysi tehdyksi. Eli kun tehdään kunnolla se ympäristöanalyysi ja sisäinen analyysi, ennen kuin miettii sitä, että mikä meidän strategia voisi olla. Ja strategia tarkoittaa ne poisvalinnat. Ne ovat erittäin tärkeitä. Kannattaa rohkeasti tarttua johonkin asiaan ja valita pois muut asiat. Eli se on vähän, joskus se voi olla vähän niin kuin, siinä liittyy vähän riskiäkin. Ja strategiatyö tuo myös määrätietoisuutta ja tehokkuutta siihen toimintaan, koska ihmiset tietävät, mihin heidän pitäisi niin kuin keskittyä ja millä tavalla. Ja sitten se myös niin kuin lisää sitä työviihtyvyyttä, koska ihmiset toivon mukaan voivat olla ylpeitä sitä visiosta ja omasta tekemisestä, koska ne tietää, että se on hyödyllistä, mitä mä teen. Ja strategiahan auttaa sit myös niinku saavuttamaan tavoitteita ja luo myös sitä muutosvalmiutta siihen. Ei saisi ikinä tyytyä nykytilanteeseen. Se liittyy tulevaisuuden niinku strategioihin ja niinku nykypäivän strategiaan. Että ei saisi olla näin, että ajattelee, että over and done with it, että nyt strategia on tehty ja nyt otetaan se sitten esiin vuoden päästä. Vaan pitää niin kuin jatkuvasti, joka toinen päivä seurata, että pitäisikö tehdä jotain niin kuin liikkeitä, muutoksia niin, että ne tavoitteet saavuttuu, että me päästään siihen visioon, missä halutaan olla 3 vuoden päästä. Ja tuo jotenkin sitä varmuutta tulevaisuutta varten kuitenkin, koska me tiedetään, että meillä on ehkä plan B, plan C mietitty jo, jos tulee jotain kriisejä. Joo, kiitoksia teille, ja onko tullut jotain kysymyksiä siihen chattiin, niin vastaan mielelläni. Täällä on kysymys tulossa, odotamme pienen hetken. Okei, mahtavaa. Mä voisin itse kommentoida sen verran tuossa. Kiitos, tosi innostavaa kuunnella. Sä oot niin ihanan innostunut itse tästä strategiasta, mutta mitä sä sanoisit sitten yrittäjälle tässä maailmantilanteessa, joka on ehkä tehnyt hyvää strategiatyötä ja toteuttaa sitä ja hänellä on plan B:tä ja ja sitten hän sanoo lopulta, että eikö tämä kaikki ole aika turhaa, kun ensin tulee korona ja sitten tulee Ukrainan sota. Että mulla on vaikka minkälaisia erilaisia suunnitelmia, mutta eihän näitä voi kukaan ennustaa. Erittäin hyvä kysymys, kiitos siitä. Ja sitä varmaan moni juuri näinä aikoina niin kuin miettii. Että jo silloin tulee nimenomaan tämä poisvalinnat, että siihen mitä satsataan, niin satsataan niin kuin kunnolla. Että mihin me voidaan niin kuin, mistä voidaan säästää ja mihin voidaan satsata, ja toinen askel on se yhteistyö. Mitä me voidaan niin kuin tehdä yhteistyön jonkun toisen yrityksen kanssa? Se voisi olla yksi ratkaisu siihen. Kiitos. Täällä on kommenttina tullut hyvä esitys. Kiitos. Kiitos. Ja vielä joku kirjoittaa. Odotetaan vielä pieni hetki. Pysynyt aikataulussa. Me voidaan ottaa tämä kysymys vielä sitten hetken päästä. Annetaan Mikalle tässä puheenvuoro sillä. Okei, hyvä. Kiitos. Joo, kiitos kaikille todella innostavista
mukavista esityksistä. Tuli todella paljon tietoa nimenomaan strategiatyöstä ja siitä, kuinka, minkälaisia näkökulmia on syytä miettiä, kun sitä oman yrityksen strategiatyötä lähtee viemään eteenpäin. Pidetään pieni kaffetpaussi, sulatellaan vähän äsken kuulemiamme asioita ja tuossa 14.30 jatketaan sitten. Tero Luoma esittelee meille Business Model Canvasia, joka on mikro- ja pk-yritykselle erittäin käytännönläheinen, helposti lähestyttävä, ymmärrettävä strategia, työkalu ja sopii ihan jokaiselle alalle. 14.30 tavataan.